Ajatko tänne auton sisään jo? Mä ajan auton parkkiin. Ei, sinne sisään. Perjantai-aamu. Benkku tuli taas mukaan töihin ja vois koittaa tänään saada jotain aikaiseksi täällä duunissa. Sit vois varmaan myöhemmin brevistä tehdä, kuinka tulee hakemaan Benkku kotiin päin. Katsotaan, mitä tää päivä tuo tullessaan. Tää kyseinen El Grandi meni tästä justiinsa kauppaksi. Mä haen tähän seuraavaksi sitten kilvät. Ja sitten lähetetään tää auto Turkuun asiakkaalle. Siitä asiakkaille vähän juotavaa ja lippaa messiin. Mä tonne hakee. Nyt käydään hakee kilvet ja haetaan samalla vaikka Mäkistä ruokaa. Kilvet haettu ja seuraavaksi otetaan tosta vähän ruokaa. Ja sitten toinen. Tuliko sulle paha mieli? Joo. No meet sä tonne sitten. Joo. Sä niin kovasti olisit halunnut kyytiä. Katoin tossa just, että SMX on vanteetkin laitettu tulemaan. Pitäis ensi viikon alkupuolella olla vanteet täällä, niin pääsee sitten sovittelemaan ja hommaamaan renkaat niihin. Jos aikaisemmin aamulla mainitsin, että me jäisi tekemään tänään omaa autoa, mutta tänään on semmoinen päivä, että ei vaan jaksa jäädä tekemään. Et haluu mennä mieluummin himaa pötköttelemään vaan ja katsoa jotain leffaa. Mulla on huomenna taas työpäivä, huomenna lauantai. Mä tuun tekemään ennen sitä omaa autoa. Mulla olisi ajatus saada se kaari sinne eteen kanssa valmiiksi. Katsotaan, miten se sitten sieltä hahmottuu. Mut mä lähden nyt ajamaan kotiin päin. Laitetaan tää tämmönen vielä valmiiksi kylmää poikkeustila olut. Mä tässä just muistin, että mulla on noi lamellilaikat loppu. Mun pitää käydä hakee vielä, että mä saan huomenna projektia edistettyä. Mä käyn nyt Tokmannista kattoo, löytyisikö sieltä, koska puuilo ja motonetti on kiinni. Ja ei tuu mieleen, missä saisi tähän aikaa niitä. Mä käyn vielä tässä ikäisen hakee niitä, niin saadaan hommaa huomenna eteenpäin. Kyllä vaan hyvin löytyy laikkavalikoimaa. Näillä parilla pääsee taas eteenpäin. Nyt mä oon tässä aamulla hetken aikaa taas tehnyt brevistä. Mulla on nyt se oikeanpuolimmainen etulokari aika lailla hitsattu ja tehty peltihommat. Vielä pitää tehdä se päätypala sinne. Mä äsken laitoin kaikki korinosat ja valot kiinni ja mä halusin katsoa, että miltä se näyttää, kun tiputetaan alas. Ja ettei ne lokari tuota vanteeseen kiinni. Purkataan nyt tonne, että miltä se nyt näyttää. Peruutin se äsken vähän taaksepäin, niin näkee tässä vähän paremmin. Mutta nyt kun mennään tähän eteen, niin tosta nyt hahmottaa, kun molemmat lokarit paikallaan, ton leveyden. Tosiaan tonne se päätypala vielä pitää tehdä, mut sit on toi etupää aika lailla mallilla. Tolta se vaan näyttää.
kyllä tässä saa vielä hommia tehdä, että tulee valmiiksi. Mä tulin tähän maatasoon, niin katsotaan tosta vähän, että miten toi tipahtaa. Eli mä tein sen just sillä lailla, että se ohittaa tuon vanteen reunan just, että se ei osu siihen vanteeseen. Eli kaares, kun on maalit päällä, ettei se vetäisi siitä heti maaleja pois. Eli nyt on tää kulmapalakin tohon tehty. Tää etupää on nyt kans pohjiin vaille. Seuraavaksi sitten viimeinen kulma, eli toi oikea takapää. Niin sinne pitää vielä levike tehdä. Mä jatkan sitä tossa joku toinen päivä, tänään ei enää jaksa. Tänään sai siis hyvälle mallille etupää nyt kokonaan valmis. Mä tuun huomenna aamulla jatkaa tätä takapäätä. Nyt mä menen duunihommien kimppuun. Mulla on 11-15 sitten työhommia. Katsotaan mitä tän päivän aikana vielä tuun puuhaamaan. Työpäivä on taputeltu, mä lähden tästä pikkuhiljaa kotiin päin ja mä ajattelin tänään editoida videota, jos sais sen huomenna ulos. Tänään on siis lauantai ja mä tuun huomenna aamulla kanssa tekemään omaa autoa ja katsoo sitten, että mille mallille sitä saa sitten tän jälkeisellä videolla. Mutta ei siinä, nyt himaa päin. Oi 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 oi. Vois maistaa tällä suklaakahvia. Inka on vetänyt tästä jo koko pussin, mut ite vois maistaa nyt ekaa kertaa, että onks tästä mihinkään. Jossi, mä! Kahvi oli ihan jees. Nyt me lähdetään käymään ulkona pienellä kävelyllä. Mennä nopeen piiloon. Mennä nopeesti. Ei saa kattoo. Me jatketaan piilosleikkejä ja sit kun lähden himaan, niin mä lähden editoimaan ja saatais vähän tätä settiä ulos. Mutta tää oli tämmönen setti tällä kertaa ja ei muuta kuin kiitos kun katsoit tän videon ja me nähdään taas ensi videolla.